Siellä on kyllä enemmän... Aa, hei, tää, joo. Tää on itse asiassa... Tää onkin vähän mielenkiintoisempi place. Sä muistat sen reclaimerin, mikä mä ammuttiin alas? Joo. Niin, toi on itse asiassa tommonen reclaimeri, joka on joskus rysähtänyt alas. Niin sen tohon noin niin... sen tota noin niin kun... runko on tehty tämmönen laiton asutuskeskus. Onko? Aa, joo, siltä näyttää. Niinku, että nää yllätykset ei silleen niin lopu tässä pelissä ihan. Mut sen pitäisi olla jossain tuolla. Niin, mä sanoisin, että kaikki... Että nyt te piipahdette laittavassa asutuskeskuksessa toimittavassa poliisiasiaa. Me voitais ampua kaikki, mitä näkyy. Tuossa on muuten yksi. Edessäpäin. Eli sini on hyvä ja ampuu. Aha, okei. Okay. Selvä. Okei, pitää ammuta. Tää on vaikee nähdä noin pieniä kohteita. Mä lennän tuonne toiselle puolelle, niin tässä oli jossain oli pieni aukio. Ah, tossa on rasti pistetty aukiolla, molemmilla puolella oli. Molemmilla puolella sitä reclaimeria on. Sitten kannattaa pistää taskulappu päähän. Tapaikka. Ota oikee puoli, mä otan vasen. Seestä menee kyyryy sitten. Hello Delmas on tyyppi, mikä pitäisi hoidella. Näetkö se jo? Kohtaa, missä oli ainakin ilmasta näin. Eli katolla pitäisi olla yksi ja molemmilla puolilla on niin tätä reclaimeria on porukkaa. Nämä on sitten aika dameja nämä niin kuin, riippuen tietysti serverin kunnosta, niin on dameja nämä NPC:t. Sitten konepistoolit meillä aseena, että... Nää vaatii sitten useamman laukun. Vaan kaksi tyyppiä tuo vasemmalla puolella. Otin osumaan. Onko siellä vielä niitä? Vasemmalla puolella edelleen. Siinä on vielä torni, jossa on muutama ja sen alla. Tulee! Ei jostain sitä lataa.
Joo, se ei toimi. Tää ei, kun mä oon tyhjentänyt liiveistä, joo. Kyllä. Jos sulla on se sama asen, niin siellä on mulla vielä siellä... Jes, mulla on asen. ...aluksessa. Okei, mä en näe niitä enää. Sä hoitelit ton tiellä olleen tyypin. Kohan se tuossa mun yläpäin? Mä tulun takana. Joo, tarneissa saattaa olla porukka. Mä olen sun takana tällä hetkellä. Tuossa ylhäällä saattaa olla. Joo. En mä oo yhtään varma. Mä katson täältä sisään. No, siinä oli tyyppi. Okei, missäs ei ole ketään. Olen tässä ulkopuolella. Okei, täällä ei oo. Kivasti meidän omassa. Meidän oikealle puolelle rakennusta. Joo, mä oon... No, tässä etuolella. Kaksi, kaksi tulee. Onko? Tuolla. Okei, sä taisit ainakin yhden hoidolla. Sä katsoit tän tönön jo. Joo, siellä oli joku. Tämä. Joo. Mä otan rynnäkkökiväärin tuolta. Pidä sä ove. Täällä on myöskin näitä punaisia kyniä, millä sä voit hoitaa ittees. Joo, mulla varmaan on yksi. Täällä on muuten leikkipyssy myöskin. Molemmille meille leikkipyssy. Best find ever. Nyt yritetään vaan selvitä hengissä kotiin. Sulla on muuten äänenvaimeni myöskin, niin ne ei sen takia sua ota kohteeksi niin helposti. Jee. Yeah. Jees. Joo. Oikein tää laitaa edeten. Tuolla on yksi tuo kaukana. Mä voin poimia sen. Kaatu. Pihalla toinen. Joo. Kaatu. Varo torneja, niin se voi olla snipuja. Yläpuolella on piraattien alus, se tiputtaa noita... Okay, nice. Lisävoimia. Ja eli 5 metriä. Mä menin puiden suojaan. Joo. Tästä oli vähän osumaan. Joo, kannattaa vetäytyä katlassille nyt. Okei. Okay. Tai no... Katlassi on kyllä tuhottu. Oh no. Täällä voi olla piraatteja myöskin. Hoidetaan nyt se tehtävä ainakin. Joo. Mennään tonne... Se vaan törmäitee tuohon meidän alussa. Joo. Okay. Elikkäs. Onks rikkonut tän aluksen yrittämällä parkkia? Tuolla on jo. No fuck.
ei, tästä puusta menee läpi. Se tiputin sen. Tiputin sen. Hyvä. Eli... miten sä pääsit siihen? No, mä pääsin siihen. Pääseekö tästä mihinkään? Me vaan eteenpäin. Mistä nyt mä pääsin? Joo. Niin sivulle hyppäsit. Joo, mulla on vähän vaikeuksia tän kanssa. Okei, okay. Joo, ase pois. Niin pääsi paremmin punnertamaan. Jees. Mun mielestä tää on yksi mistä... Tästä ei ehkä pääse kuitenkaan. Siinä on ovijoukko. Siinä on ovijoukko. Telakointiportti. Olen sun takana. Islari. Hetki se islataan. Noin. Noni. Tää on just sopivasti sketsi. Mä otan tuolta tyypiltä multaan. Ah, hei, tässä on sulle. Mä joudun kertomaan tässä näin, että mitä tekee, koska... tässä on just se, että... Mä en lakaa. Niin, nimenomaan. Ei näy vielä ketään. Oota vähän, mä vaihdoin. Mulla vaihtuu asia. Siis tää on tämmönen huone. Joo. Täälläkin. Joo. Äänet vähän pukailee tässä. Eli me tullaan sille puolelle, mistä kohti me lennettiin aikaisemmin. Niin me tultiin siihen puolelle tulos. Joo. Mä hyppään tohon alas. Kuoli. Tipahdin tosi alas. Olen maassa nyt. Älä... ainakaan hyppää sieltä alas. Saat nyt hyvällä paikalla. Niin. Mulla taskulampu itse asiassa sotkee tota. Elikkä vasemmalla saattaa olla tornissa joku. Tulossa sinne. Mä kyllä ihan vannäköinen ammuskelupeli. Joo. Niin, tässä on kiva, kun tää vaihtuu sillai saumattomasti eri pelijutuista niin kuin toiseen. Tuossa on toi peräpää tästä näin niin kuin siihen seis. Mä katon sun vammat. Tää on ehkä siihen tyyliin vähän samanhenkinen kuin Space Engineers. Että tää tekee tosi hienoja juttuja, mutta tää tekee nyt todella huonosti. Tai siis, että niin. Tää on todella bukinen. Niin. Ehkä tätä puun rukua pitkin. Edessä päin näkyy valoa. Tästä pääsisi ehkä. Ehkä. Oi! Pääsit. Mä tuun Mäkittuun. Okei, mä tipasin. Ei onnistunutkaan. Meet sellaisella hullulla optimistilla siitä vaan. Niin. Okei, hullulla optimistilla. Okei, mä pääsin hullulla optimistilla. No. Okei, toimi. Noin. Luutan. Jos löytyis noita... pääsiköhän täältä? Siis meinaako, että tästä pitäisi hypätä? Joo. Eiks me kuolla? Ei, mä oon tipunut jo huomattavasti korkeammalta. Onko se valmis? Joo. Sen aseen kanssa. Joo. Mä sanoisin, että aukenee suoraan eteenpäin. Menen alas. Okei, oikeelle ja... Älä mutka oikeelle. Mene vaan polvelle.
Hei, mites mä vaihdan siihen toiseen aseeseen? Se on toi numeronäppäimistö. Sulla on äänenvaimennettu ase, toinen ehkä parempi siis. Halusitko sä muuten niitä tippaita? En mä just tarvi. Okei, okay. Eli oikealle komentille. Ja muistatko se ääni lähteekin? Mä en itse asiassa ole ihan paremmin. Mä kuulen sen niinku sun suunnalta, mutta... Yksi kuoli. Joo. Ei näy muita vielä. Kierrän katsomaan. No, tässä olisi ollut tietysti yksi reitti sisään. Joo. Katon oikeelle. Siinä on L-mutka vasemmalle. Tää on T-risteys ja oikealla L-mutka vasemmalla. Joo, se on ehkä peilikuva sitten toisen suuntaan. Joo. Okei, okay. Mennäänkö? Mä otan vasemman ja sä otat oikein. Okei. Okay. Okei. Okay. Nyt en nyt. Huone. En näe ketään vielä. Mä oon täällä kerralla. Mut mä en näe sitä tyyppiä, joka puhuu. Ja saattaa olla eri kerroksessa. Joo. Mä menen tänne ikkunahuoneeseen. Joo, mä vahdin. Kurkkaan tonne vähän eteenpäin. Näillä oli täällä rahanpesu tietokoneella menossa. Löydettiin missiopaikka. Joo. Täältä pääsee alas. Tuli perään. Tuolta pääsee kai ylös. Joo. Sitä. Joo. Elikkä se saattais olla alemmalla kannella. No mennään alas ensin. Okei, mut mä voin mennä tästä seuraavaks. Laskeudun tikkaita alas. Tää hirveen hitaasti tän tekee, niin mä oon aina vähän jännitän. Mä oon siinä sun edessä, että älä nyt slaidaa liikaa. Kiitos, mua ammutaan selkää. Ammuks mä sua? En. Mä olen nyt. Mä en pääse liikkuun näistä tikkaista. Ei hätää, mä melkein kuoli. Mä nousen ylöspäin, kun tää meni taas sähelämiseen. Okei, nyt se. Nyt päästä. Tiedätkö sun takana on pystyyn kuollut kaveri? Mulla se näyttää, että se on tässä maassa. Joo, se on pystyyn kuulla. Täällä olisi shotgun magazine ja... Yeah, takedown-animaatioita. Toimi, joo. Joo, näillä on shotguneja. Tuolla on näköjään toi parannus. Tuolla on haulikoita. Vieläkään ei sitä... Joo, pomomiestä ei vieläkään löydetty. Tää jatkuisi tänne vähän mukaan. Tää hetkinen. Mä kurkkaan tän. Ei näy. Tässä olisi ohjaamo. Tässä oli ohjaamo. Siinä on muuten pilottikin vielä. Niin, tilasitko sä, Rami, siis jonkun pelinmekaniikkataksin vai... Ei, mä en kuulu tänne nyt chatissa, että voisiko joku tulla hakemaan Ghost Hollowista. Okei. Okay. No sun kilsan päässä. Ja nyt tulee. Nolla auto.
NSR. Suoraan vaan nukka. Ei aikunistu. Et kai tee nyt, että menit vaan suoraan toisen punkkaan nukkumaan, mutta menetkin vaan istu. Juu. Okay.